kiinnostaako halvat PC-pelit, PSN ja Xbox-koodit? No siinä tapauksessa G2A on paikka sinulle. Linkki löytyy videon kuvauksesta ja kun käytät koodia Jallu, niin saat 3% alennusta. Morjesta! Juu, elikkä tosiaan meikä on nyt palannut tuolta Amerikan matkalta, missä minä nyt äsken olin niin silleen viikon. Ja ihmettelitte varmaan toisaalta te varmaan ette ole ihmetelleet, että minkä takia minulta ei ole viikkoon tullut videota, koska minä olen niin hemmetin hyvä näissä minun videoiden latausaikatauluissa. Ja minä tosiaankaan tältä Amerikan reissulta en kuvannut yhtään tuota videota, koska niin minä halusin ottaa tämän nyt ihan vaan silleen niinku pelkästään loman kannalta. Ja enkä niinku halua vaan kahtoa niinku niitä maisemia vaan tuota niinku kameran linssin läpi. Joten oli oikeastaan ihan silleen niinku mukava nyt vaihteeksi, että kun ei ollut tuota videokameraa niinku oikeesti silleen niinku hirveästi käytössä, niin pystyi oikeesti katselemaan ympärillensä niinku vähän enemmänkin. Joten se oli oikeastaan ihan niinku siinä reissussa mukavaa. Kyllä minä yhden video otin ja se oli tuolta One World Trade Centeristä, eli se on nyt tämä uusi New Yorkin korkein ja vissi ehkä jopa Pohjois-Amerikan korkein rakennus. Ja se on just se rakennus, mikä nousi sitten siihen kaksoistornien. No se on oikeastaan ehkä vähän niinku siihen viereen, että se ei ole ihan niinku tavallaan siihen alkuperäiselle paikalle. Mutta tässä on tosiaankin se video. Aivan mahtava, tiiän kyllä. Mutta sitten takaisin nykyhetkeen. Elikkä minä nyt tiiän, että tällä minun kanavalla nyt tämä materiaali on ollut sille nyt aika niinku, jo ehkä niinku muutaman kuukauden on ollut sille aika lailla yksitoikkoista. Elikkä se FIFA 15 ja GTA 5. Ja useimmiten se on ollut pakettiavauksia, GTA 5 häräilyä ja sitten niin GTA 5 Let's Playtä. Road to Division varia ei ole nyt hirveästi silleen tullut, koska miten miksi? Mut minusta on tullut äkillisesti ihan älyttömän paska tuossa pelissä. Mä en tiedä, johtuuko se minun pelitaidoista vai mistä se johtuu, mutta siis minä olen alkanut häviämään pelejä ihan liikaa. Ja minä oikeasti pelottaa, että se niinku myöskin kantautuu sitten siihen sarjaankin, eli me ei enää edetä sinne yhtään. Mie aion kyllä nimittäin jatkaa sitä, mutta me veikkaan, että me ei kuitenkaan ihan tulla pääsemään sinne Divisiona ykköseen. Vaikkakin minä sen siinä sarjan alussa lupasinkin, että me päästään sinne tämän nytten vaatipa sitten mitä hyvänsä. Mutta no, lupaukset on tehty rikottaviksi. Mutta tosiaan, kun tämä materiaali on nyt silleen ollut vähän yksitoikkoista, niin mulla on nyt tässä niinku silleen oikeastaan kaksi asiaa, mitä minä ehkä niinku näiden pelien kannalta haluan niinku silleen tehdä. Elikkäs GTA 15 ja FIFA 15 ja sitten kun tulee tietenkin FIFA 16, niin tulee tulemaan ihan niinku samalla tavalla, että niinku samaa materiaalia periaatteessa eri ihmisten kanssa mahdollisesti. Tänä oikeastaan tuleekin tulemaan. Mutta sitten ehkä niinku näistä muista peleistä, että mitkä niin silleen kiinnostaa. Elikkä se E3 on nyt tässä niinku vähän aikaa silleen kulunut ja siellä julkistettiin todella monia hyviä pelejä, mitkä olisi nyt sitten tulossa tuossa loppukesästä, syksystä ja sitten tuossa talven aikana. Ja mulla muutama peli on oikeasti semmonen, mistä meidän aion alkaa tekemään videoita heti kun ne vaan tietenkin sitten tulee ja heti kun mulla vaan niinku pääsin käsiksi niihin kyseisiin peleihin. Elikkä se yksi näistä peleistä on sitten Tom Clancy's Division. Tää on yksi semmonen peli, mitä me on odottanut ihan älyttömän paljon, koska siis niinku heti sitä ensimmäistä trailerista, minkä ne muistaakseni näytti about sille vuosi sitten niillä viimeisillä E3:lla, jos nyt en ihan ole täysin erehtynyt. Se oli siis niinku oikeesti sille aivan, että siis se peli niinku oli ihan siis aivan älytön. Ja mie odotan sitä ihan älyttömästi. Älytön sana tekee tässä nyt aivan älyttömästi kyllä tätä toistoa näin mä. Mutta tosiaan Tom Clancy's Divisionista aion alkaa tekemään videoita sitten kun se peli tulee. Mie en oo ihan varma siitä, että onko siinä joku semmonen niinku tietynlainen single player campaign vai onko se niinku periaatteessa vaan pelkästään semmoista multiplayer survivalia. Mutta jos siinä tulee olemaan joku story mode, niin aion ehdottomasti kyllä pelata sen pelin läpi, koska minä haluan sitä itsekin. Ja sitten todennäköisesti multiplayeristakin saatan ehkä tulla tekemään videoita. Riippuu tietenkin ihan siitä, että haluaako niinku jotkut minun kaveritkin ostaa sen kyseisen pelin ja haluatko he sitten pelata sitä minun kanssani. Joo, ei mennä nyt siihen. Mutta sitten toinen peli. Mitä, siis, mistä minä oikeastaan kuulin niin kuin ihan silleen, olisiko ollut ehkä about kuukausi sitten. Ja tämä niin pelisarjan pelit on niin kuin, tämän pelisarjan kakkososa oli joko minun ensimmäinen tai minun toinen videopeli, mitä minä koskaan pelasin. Ja se on tietenkin Tony Hawk's Pro Skater 5. Tämä on semmonen peli, mitä minä olen odottanut aivan saatanasti, siis ihan kuin kuuta nousevaa, koska Pro Skater-sarja ja Tony Hawk's Underground-sarja oli ehkä niinku silleen parhaita skeittipelejä minun nuoruudessa. Sitten tuli Skate 1, Skate 2 ja Skate 3. Skate 2 minä sain synttärilahjaksi ja tykkäsin sitä pelistä todella paljon. Helvetin hyvät grafiikat, se oli paljon niinku realistisempi kuin Tony Hawk's Pro Skater. Mutta toisaalta Tony Hawkin näissä sitten niin skeittipeleissä oli taas sitten vähän semmonen arkanemaisempi fiilis. Ja siitä mä tykkäsin ihan älyttömästi, koska siinä siis niinku pystyy grindaamaan vittu sähköjohtojen päällä ja siis
Siinä oli, niinku vaan, siis siinä oli niin paljon semmosia eri asioita, mitkä teki siitä niinku todella mieleenpainuvan pelin omasta nuoruudestani. Ja en malta odottaa Tony Hawk's Pro Skater 5, koska siitäkin aion tulla tekemään videoita, kun se peli julkaistaan. Sitten seuraava peli on myöskin vähän sitä tämmönen ehkä niinku silleen jännempi. Tämä nyt on oikeastaan niinku, tämä myöskin julkaistiin tuolla E3:lla, mutta tää oli niinku semmonen peli, mikä teki itteen aika ison semmosen vaikutuksen. Koska se animaatiotyyli, mitä tässä pelissä käytettiin, oli niinku silleen aivan... No se oli niinku vähän sellainen... Mutta kuitenkin kyseessähän on... Cuphead. Olihan se muuten Cuphead, pitää käydä tarkistamassa. Joo, elikkä siis tosiaan Cuphead tulee olemaan myöskin yksi semmonen peli, mistä aion tulla tekemään videoita, kun se peli sitten julkaistaan. Koska siellä se animaatiotyyli, siis mä tykkään erittäin paljon niin kun, erinäisistä piirretyistä ja animaatioista. Niin kun, no siis Walt Disneyn klassikkopiirretyt on aivan loistavaa huumoria niissä. Ja sitten tota, no, muumit, kukaan nyt ei vittu muumeja tietäis. Pokemonit, helvetin monia hyviä animaatiosarjoja. Ja tässä oli hyvä, kun tässä oli semmonen vähän niinku ehkä semmonen 30-40-luvun animaatiotyyli, eli se niinku... Siinä on semmonen maalattu tausta, ja sit siihen on piirretty ne henkilöt, jotka sitten animaatioidaan siinä. Tai miten animaatioidaan, animoidaan, jompikumpi kuitenkin. Ja tuo animaatiotyyli teki ainakin itteen erittäin ison vaikutuksen. Sitten myöskin yksi peli, mikä oli sille vähän ehkä niinku silleen aika lailla jännempi, oli tämä, no toisaalta te näettekin sen, Unravel. Elikäs puzzle-peli, jossa on niinku tämmöisestä langasta tehty tota, tuo päähenkilö, ja se käyttää sitä lankaa niinku esteiden ylipääsemiseen. Vaikuttaa ihan siis tältä peliltä, varmaan aion tulla siitäkin ehkä tekemään videoita. Niin paljon eri pelejä, niin vähän aikaa. No sitten tietenkin uusin Hitman. Hitman-pelit on niinku silleen... Olen tykännyt niistä erittäin paljon. Absolutionissa lineaarisuus oli vähän ehkä semmonen niinku... heikottava tekijä, mutta kuitenkin niinku ihan silleen hauska peli. Kivoja nämä voice crackit, mitkä tulee tässä video aikana. Elikkä siinä oli nyt vähän tämmösiä niinku peliaiheisia uutisia, että mitä täällä minun kanavalla tullaan sitten todennäköisesti näkemään tuossa tulevaisuudessa. Mut sitten niinku justiinsa ehkä niinku sitten näihin tapahtumiin päästään seuraavaksi. Elikkä Assemblyt ovat lähestymässä ja minä nyt joudun pettyttämään aika monta ihmistä, mutta minä nyt en ole tänä vuonna en ole tulossa noille Assemblyille. Syystä ihan vaan, että niinku, niin aikaa ei ole silleen hirveesti ja niinku, haluan käyttää sen ajan niinku, silleen mahdollisimman hyvällä tavalla niinku, kavereiden kanssa ja tästä niin ihanan Suomen kesän nauttimisesta. Mutta Tubecon sen sijaan. Tubeconin olen tietenkin tulossa, koska se on niinku, yksi semmonen tavallaan tapahtuma, mikä yhdistää ihan älyttömän monia eri YouTubettajia, siis niinku, pelaajia, sketsivideoiden tekijöitä, musiikin tekijöitä, mitähän näitä sitten muuta, niinku, no sitten stunttivideoita. Taisin sanoa jo vissiin sketsi, kauneus, mitä näitä sitten onkaan, niin tietysti vloggaaja, kuka voisi tietenkään vloggaajia unohtaa. Koska tuntuu vähän siltä, että kaikki YouTubettajat ovat nykyään median mukaan pelkästään vloggaajia. Mutta ei nyt mennä tässä videossa siihen, saadaan ehkä tehdä tulevaisuudessa video, missä me vähän just puhuu tosta, että mitenkä media niinku silleen... En meitä tuntuu jotenkin siltä vähän, että media niinku silleen kohtelee aika niinku suurta osaa YouTubettajista vloggaajina, vaikka asia ei kuitenkaan niin ole, mutta... No jaa, en nyt ala siitä puhumaan kuitenkaan tässä videossa. Saatan ehkä tehdä tulevaisuudessa video, en minä tiedä. Mutta tämmönen video nyt sitten tosiaan tällä kertaa, eli pahoittelen tosiaan siitä, että kun videoita ei ole niin reilu viikko nyt tässä tullut, mutta selitin tuossa, että minkä takia niitä ei ollut tullut. Mutta nyt alan sitten niinku, tai pyrin menemään takaisin siihen samaan viikkorytmiin, eli niinku, yritän tehdä sen 2 videota aina viikossa. Välillä se onnistuu, välillä ei, välillä tulee enemmän kuin 2, välillä vähemmän, välillä ei tule ollenkaan. Mutta saamme nyt sitten nähdä. Kyllä minä sitä ilmoitan, jos minä lopetan YouTuben, mutta tällä näkymällä en ole lopettamassa pitkään aikaa. Ja tosiaan yksi asia, mikä sitten saattaa ehkä vielä sitten vähänkin hidastuttamatta videoiden tekemistä, on yllätys lukio. Ja nyt kun minä aloitan viimeisen vuoden tuolla lukiossa, niin itselle tulee sitten tietenkin myös nämä ylioppilaskirjoitukset, eli mihinkä pitää sitten lukea. Elikkä se koulu tulee taas sitten viemään sen oman aikansa, ja minä en sille voi mitään tehdä, pitää vaan niinku yrittää ymmärtää se asia. Mutta tosiaan kiitos, kun olette nyt katsonut tämän videon. Jos olette tykännyt videosta, niin voitte panna tykkään nappia. Jos oikein paljon olette tykännyt, voitte sitä suosikkeihin, niin kaikki on täysin vaan ehtoista. Mä nähdään teidät sitten siellä Tubeconissa. Muistakaa tulla, se oli... joku päivä elokuuta. Mutta mä nähdään sitten siellä, ja mä nähdään sitten myöskin seuraavan videon parissa, joten se on minun puolesta. Heipä hei! Okei, smaista. Mikä vitun paketti tuo on?